Muistakaa muuten jengi tilata Eatspeaks nyt, kattokaa mä saan tämmösen Swagan lippiksen, tää on oikeesti 5/5 lippis, niin. Tai niinku muistakaa tilata nyt se Eatspeaks, minkä tilaa linkki deskis. Ja terve kaikille, ja nyt ollaan tai näette tästä varmaan kuvasta. Ihan aluksi, niin pistäkää nyt tykkäykset, koska mä nyt taas uhraudun tällaisen haasteeseen. Mä oon siis yksin, täällä ei mitään samppaa tai mitään. Meikä on tämmösen, tää on Toyota, tällään hemmetin tilava tää takapaksi, mä näytän teille takapaksi touri. Eli tää on tällään hemmetin tilava auto, niinku näette täällä on patia, sitten tyynyt ja kaikki tällään, sitten tuolla on katomaa ja täällä niin. Joo, mutta nyt ollaan täällä peräkontis ja mä nyt siis tän seuraavan yön meidän nukkuu täällä ja täällä, että pistäkää tykkää, jos haluatte lisää näitä tällaisiakin videoita. Mietin niitä, kun haastevideo voisi tehdä, kun mun loppui noin kesätyöt tossa eilen niin. Joo, mutta mä teen nyt vaikka teille ruokien esittelyä ja mulla on täällä mun rebussa nää ruuat niin. Ekaks kaikkien rakastama lauantai-pussi. Tää lauantai-pussi on paras. Jos sitä lauantai-pussin karkeesta tykkään, niin hyppä kaivoon, on oikeesti parhaat. Näitä leipiä, ihan normaali. Joo, hyviä leipiä on. Lidlin tällaisia biskino sundeu. Mikä tää on? Tällaisia pipareita. Sanokaa kommentissa, jos tykkäätte näistä. Nää on parhaat piparit, mitä maapallolla on. Nää on oikeesti hyviä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpään, on täällä vielä muumilimsa. Ja sit kaksi tämmöstä Pirkan jogurttijuoma. Tällaista hyvää. On namia, niin tällaisia. Siinä oli mun nää osdokset, mitä mä ostin. Ja sit mä näytän nää mun huvikkeet, mikä se on. Joo, niin meikä tuli tänne vähän myöhään, mut kello on nyt 21:55. Mut mä näytän teille nyt tän mun ajan vietteen, mitä mä teen. Eli meikä osti tos viime viikolla niin Nintendo Switchin. RIP 450 €. Tää siitä Switchin maksoi 300 jotain 40. Ja sit mä ostin kaksi peliä tänne. Mulla on Crash Bandicoot, tää N, mikä Trigoly, tää. Ja sit mulla on täällä Splatoon 2, niin nää on oikeesti parhaita pelejä niinku Switchillä, voin sanoa. Mä oon ostamassa vielä lisää kyllä Mario Kartia, sit Smash Bros. Ja kaikkea tämmöstä. Niinku Switch on 5/5. Oli kyllä, tää oli oikeesti vörtti ostos, kattokaa nyt niinku oikeesti. Tää nyt on jo vähän liikaa, kun tätä on käytetty. Tää on tällainen Black Edition vai mikä tää on. Eli laitetaan sitä käyntiin tuolta näppäimessä. Ostin muuten ton Switchin ihan omilla rahoilla, ei mikään äiti maksaa, että omat kesätyörahoit käytin tähän. Täältä näin, tää on kyllä 5/5. Ootte kateellisia, voin sanoa, mistä tää sammu. Täällä on Brawlhalla tietenkin ja Splatoon ja... Älkää kysykö, mä en oo ladannut tätä Fortnitea tänne, Sampa on tällä ladannut, niin en oo ite pelannut Fortnitea. Tää on Sampan lataama tää Fortnite, mä en oo pelannut. Älkää nyt haatettu siellä kommentissa, mä pelaan muka Fortnitea. Tää on Sampan tää Fortnite. Meikä on ajan vietä, mä katon Netflixiä ja sit pelaan Switchillä ja kaikkea tämmöstä hauskaa, niin pärjätään täällä tää yö. Mä pidän muuten YouTube-liven tossa varmaan kohta, koska mun olisi pitänyt pitää se jo pari tuntia sit, mut joo, mä pidän sen jossain vaiheessa. Et joo, palallaan sit mä kuvaan jotain jonneklippejä niinku aina nää menee. Ja, joo, palallaan. Meikä on asettunut tänne omaa setuppiin. Joo, nähdään. A few minutes later. On tää niinku, tää on oikeesti kieltämättä aika sairaan mukava, niinku nyt mä asetun tän tälleen suoraan makaamaan. Ja kattokaa nyt, mulle tää jalat näin hyvin tänne. Niinku kokonaan ylös täällä näin, chillist vaan tälleen näin, chilli outfit. Mietin, että vois unboxa tän lauantai-pussin, koska lauantai-pussit on parhaat. Niin vedetään tästä Oho. Nyt lähtee tää Malakon lauantai-pussi unboxiin. Mistä nyt saisi auki, näin. Niinku kommentoikaa alas, mikä teidän mielestä on paras näistä lauantai-pusseista, tää nää karkit. Mun mielestä no parhaat on niinku ehkä nää kaksi. Tää Tuttifrutti Aski, täällä on aika joku tyyppi aina tälleen vetämässä. Nää on Choco Toffee ja tällaista. Nää on oikeesti parhaat. Mä voin suositella. Nää on oikeesti nää Tuttifrutti Aski parhaat. Kommentoikaa sitä, että kyllä te kaikki on varmaan näitä syönyt. Niin ja muuten noin sano, että tässä on ihan normisäännöt silleen, tai mikä 24 haasta niinku trampalle teillä lähtä, niin jos mulla tulee vessahätä tai niinku joku pissahätä, niin mä saan mennä tohon ulos tai sisälle ja sit hampaiden pesu menee silleen, että meikä käy tos, sit kun mä menen nukkuun, niin mä käyn tuolla sisällä peseen hampaat, että tää on vaan tämmönen yö, niin tää jos ollaan niin tärkeä aste kuin 24, että täältä saa poistua milloin vaan, niin saan niinku käydä ihan vessassa milloin haluan. Niin mä muuten unohin näyttää, että mulla oli tällään iso sitikola, niin täällä pärjää kyllä nyt tän yön ja mietin, että vois ottaa nyt sen YouTube-liven kohta, koska jengi varmaan venää sen, milloin se alkaa, niin palaillaan sitä asialle. Joo, nois. Kyllä 2:20. Joo, nyt meikä pitää täällä vähän IG, eikä mikä hiihtänyt IG-live. YouTube-live ja täällä on melkein 100 kattojaa ja meikä nyt on täällä, me ollaan mennyt tunti täällä vaan tuolla, tai on ollut täällä. Otanko tää zoomis? En tiiä. Mä oon jo kohta lauantai-pussin syönyt, mä oon läski, mä tiiän, mut. Joo. Mut
Palaillaan kohta, mä pidän tän IG-liventä. Tää nyt ei oo mikään IG-live. No nyt tuli 100 kattoja täyteen, 5x5. Ja tilatkaa muuten Edge5, muistakaa tilat. Joo. Mutta ei muuta, palaillaan kohtaa siellä. Taas, joo, moi. Nyt on tilanne päivitys, kello on 23.06. Ja meikä tarvii tänne taskulamppua, tää on vähän pimeetä. Meikä menee kohta pesee varmaan hampaat. Mut ennen sitä meikä kertoo teille pro-asian tässä autossa, niinku, missä kenenkään muun autossa ei varmaan ole täällä, paitsi jos teillä on sama, tai jotain tiedä, mutta... Kattokaa nyt, auto on tehty nukkumiseen, koska täällä on niinku tällään paikka niinku jollekin juomapulla tai jollekin, että on niinku tää peräkontti tehty nukkumiseen. Mut meikä mietti nyt, että mä menen nyt pesee varmaan hampaat tossa kohta, mä söin yhden leivän, mä oon nyt juonut tossa muumille, mä menen kohta pesee hampaat, sit sen jälkeen mä pelaan varmaan Nintendo Switchillä hetken ja jotain jonneille, sit mä menen nukkuun, että... Koska emme nyt enää mitään syö silleen, emme tarvii enää mitään. Me käy tossa vessassa samalla, sit mä pelaan vähän tot grässiä tolla Nintendo Switchin, näytän teille. Ja me käy nyt pesee hampaat tosiaan just, että nähdään kohta, kun mä oon pessy hampaat. Ja koska hampaiden pesu on tärkeä asia, muistakaa pestä pojat ytyt hampaat. Joo, nähdään sit, mikä toi jo, se hampaiden pesu jälkeen. 5x5, nice. A 5 minutes later. Jo kello on nyt 23.54 ja meikäläinen on, mä otan tän taskulampun, ottakaa nyt, kun tää antaa sit säätöä tosta. Kello on nyt jo ton verran ja täällä on oikeestaan sairaan pimeä, tarvitset valoa jo. Ja muutenkin, täällä on oikeestaan sairaan kylmä. Sain vielä tällaisen viltin tai tällaisen harmaan, niin käytän nyt vielä laitan varmaan peiton alle, koska täällä on 910 astetta about otettu. Mennään se jotain jonne. Laitaas toi switchi päälle ja laitetaan pelaa grässiä tässä vähän aikaa. Sitten menen varmaan nukkuu, kun tässä alkaa oikeesti vähän väsyttää. Jos haluat ostaa jonkun vaikeen peli, jos sulla on Nintendo Switchi, niin kannattaa ostaa tää grässi. Mä oon pelannut tätä nyt varmaan puoli tuntia, niin tää oikeastaan taso on ihan hemmetin vaikea. Mä yritän vielä päästä tän tasoon, jos mä lähden varmaan nukkuu. Kello on nyt tämän kello on nyt jotain 12 tuli tuossa yhdessä vaiheessa, niin meikä lähtee varmaan kohta nukkumaan, että joo. Mut mä pelaan vielä vähän aikaa sitten, palaillaan taas asialla. Nyt on seuraava päivä, ja mä en nyt eilen enää jaksanut kuupata, mä lähdin nukkuun siinä, kun mä pelasin sitä grässiä, niin siitä melkein puoli tuntia mä en nukkuu, niin mä en jaksanut kuvata enää mitään, mutta nyt on seuraava päivä ja kello on nyt jo 9.34 ja mä mietin, että mä vielä vähän aikaa on täällä autossa, mä lähden tonne sisälle. Mä varmaan nyt mä syön tässä leivän tai jotain syön tässä ja sitten varmaan vähän aikaa vielä chillaan täällä ja sitten lähden tonne sisälle. Koska mitä mä nyt täällä teen, tää ei ole 24H-autos. Joo, palaillaan kohta, mä nyt syön tässä jotain. 5x5. Kattokaa niinku vapaus. Yes. Ai että tää tuntuu hyvälle kävellä, kun ei nyt kävellyt tässä moneen tuntiin. Tuntuu muuten hyvälle. Jos jengi siis ihmettelee, että mikä tää mesta on, niin mä oon siis iskällä kuvaan tän videon, että mä en oo kotoon kuvaamassa. Kuka Jonne ei muista tätä mun yö vessassa video, kun mä tein sen täällä. Niin. Vois vetää yhden ruisleivän. Joo, kyllä on hyvä. Kahvi on hyvä. Niinku ruisleipä, missä on... Saanko mä tänä auki vielä? Leipä on vaan 5x5. Tää on se paikka, missä mä tein sen yö vessassa. Niin tää on se mesta. Jonne, tein muista. Kommentoi alas, jos sä muistat tän paikan, kun mä tein sen yö vessassa. Niin kommentoi, jos sä muistat. Mutta mä käyn nyt vessassa, mä käyn nyt, ei saa nyt häiritä. Joo, mä menen. Jos mä taas luin tää ton lopetuksen, että mä tein nyt taas tälleen niinku suu, mitä tää nyt on. Niinku en kuvaa sit, mutta mä tein tän äänitän tälleen tän lopetuksen. Kyllä te ymmärsitte, nais. No kiitos nyt kaikille, katsotte tän videon jo. Pistäkää like. Yritetään saa vaikka, olisiko sellainen testissä tänään, että saisiko 2000 tykkäystä, koska näitä tykkäyksiä on nyt tullut niinku tosi hyvin tässä lähiaikoina. Kiitti kaikille, olette rakkaita, parhaita. Niin. Saanko 2000 likeä tälle videolle? Jos me saadaan, niin meikä giveawayttaa teille tällaista, mitä mulla tässä on tässä kädessä nyt, tällaista Blistexin huulirasvaa, jos me saadaan 2000 tykkäystä. Joo, pistäkää likeä ja jakakaa kaverille ja tilatkaa Edgepeaksia, ei muuta, nähdään, moro. Leipä on vaan 5x5.